Ei ollut sellaisia. Ei ollut sellaisia. Eli tai niinku fuuttus ropaasta päin vasta. Tai niinku fuuttus ropaasta päin vasta. Kiva, rauhallinen, ihana olotila. Kiva, rauhallinen, ihana olotila. Mikä Köönkoski vie nuoret ja rahat? But have you seen the 3P on? No en. Näin vain jättikoko. Tänne päin, Herttua. Pojat, tulkaapas tänne. Ai niin, ja Edgar. Odotan asianajajani George Hadcoria. Muistattehan hänet? Totta kai, madam. Koska en unohda koskaan. Mitä vittua mä täällä teen? En ole yhtä vetsiä kuin 80-vuotiaana. 8-vuotiaana tiesin, että ihminen murskautuu. I am not gay. Sex with Ihastuttava asu. Tämä means Linnunhäkki.